Katot sitä sun saatana... Niin kuin niitä valikkoja käyt läpi. Niin, niin. Siinä on vähän niin kuin semmonen hiiri. Se on niin kuin... Se on jotenkin... outo. Ja yrit opettaa sitä mukulalla. Voi pojat, tästä tulee hauskaa vielä. Joo. Mä niinku mietin vaan tota lauset, että kaukosäädin on hiiri. Vähän niinku. Se kustaa väärältä. Se ei istu oikein. Sitä on tosi outo käyttää, voin sanoa. Joo. Toisellakin on verrallut sellainen TV, missä on samanlainen, mutta se on niinku, on se normi kaukosäädin, mutta siinä on semmoinen näppylä, mitä sä voit niinku käyttää hiireen sinne reppuun. Se on niinku köyhä. No siis joo, mutta tossa on niin vähän niitä nappuloita. Toi on periaatteessa samanlainen, mutta onko se kanssa niinku Samsungin? Mutta siinä on niin vähän niitä nappuloita, ettei se nyt oikein... Mä tiedän, mä oon tottunut, että se kaukosäädin on semmoinen kilometrikokoinen, että siinä on kaikki vittu näppäimet erikseen. Ja... Jep. Niinku köyhä miehen Wii Nunchaku. No melkeinpä. Jaa, vähän myöhäinen hyppy. Tuli vähän myöhässä. Tämä on kyllä kaikki tietää minne mennään. Jaa. Kattelee me kukkasia vai? Vähän se joo. Hei, katsoinko se mun sitä ilmasta skinnii? Joo, löysitkö sä sen siitä item shopista? En mä tiedä, mä katsoinko sä sitä mulla. Mä niin näen sitä, kun mä oon jo ottanut se. Mut voidaan katsoa tän jälkeen. Okay. Kaikki ilmanen kelpaa muuta. Niin, mut se, et onks mun neuvo ilmasta, on eri asia. Kun sä oot halvin kaikista. Ampuu. Se mun kukka. Siinä. Menny mäkees. Vittu. Vihollinen paine. No ei mulla oo semmosta. Ei, ne jes, se tuu tän tynnyreillä. Tynnyreillä. Joo. Tai ota ensin nää kaksi. Ai, sulla on jo. Mulla on jo, mut mä vien ne silti sulta. No, ole hyvä. Ja sit tää viedään. Niin vau. Taktiikoit. Kyllä. Mikäs meillä on sone, tommonen pieni matka. Jollakin mahtuu. Oi. Tuossa on DMR. Halusko Jesse tuo? Jollakin ei jäi jo valmiiksi, ei vissi. Iso kilpi. Tuossa on yksi iso kilpi. Mulla Chugsplash ei kannas. Ei halua suhraa. No, mä otan kiekin wow. Kuntoon. Perses pelaaja. What? Eiköhän? Wow. Mitä? Tänne tuli niinku vene ja sit kuului askeliin, mut ei tässä oo ketään. Haisoi se. Haisoi se. Mm-hmm. Toi haisyö ton sude.
Onpa satunnaista. Joo, en tiedä mitä tässä tapahtui. Ei siinkään ollut pelaajaa, mutta tuli askeleen kuvat jostain syystä. En tiedä, disconnectas. Niin, rage quit. Pelästy, saatana. Niin, rage quittas heti kun näki hain. No, pitäisikö me mennä zonelle päin? Pieni buklevissa. Janin susi. Oh. Nyt se on Jannen susi. Meitä susi. Siinä ole hyvä. Onko varmista tuo? Teidän buffi. Hei, pelaaja mun vieressä! Mun naamassa kyllä joku. Nokke. Joo, nyt nokke. Täällä on yksi jossain. Tai kaksi siis. Olla kuitenkin. Okei. Okay. Onks tässä kaksi tiimiä? Tai siis Sepi, tapoitko sä yhden kanssa? Mä tapoin yhden pelaajan, joo. Niinku me tapettiin kaksi Janinkaan. Eli ja täällä... Mulla on squadeissa, niin neljä. Eli täällä on jossain yksi vielä. Joku ampuu tänne ylös tätä. Ja mä katoin kans. Mistä tää? What the fuck? Tää on ollut kävelyääni. Joo, kuoli suoraan. Ei oo enää. Joo, se yksi oli nokissa. Pistäis löpi. Helppo pointti. No joo, noi tuli vähän yllättäen. Vähän. Joo. Tuntui tietyasteiseltä väijytykseltä. Tossa on yks chuks plässi. Ah, kiitos. Mis mahtuu? Joo, mulla on chuks plässit kannassa. Tässä on Combat SMG, jos joku tarvii. Tää muuten Combat SMG toimii tosi hyvin lankalta. Sillä jos on äijän naamalla. Ei se pio sisä chuks. Tää lammutaan, mikä tää on. Daily Bulle. Okei, käydään kattoo tosta high groundista. Tämäkin tässä suunnittelen. Eiku hetkinen, se on NPC ampu tommos kitu sutta. Aa. Ei vittu, en mä tiennykään, että nekin voi. Harvoin ne kyllä niin. Mua oli heti saatana. Sä olit heti valmiin. Verekilta silmissä, niin. Veteetä. Arvoja tulee, pitää mennä pois alas. Sitä vaan. Seuraa Jani. Mid-spray. Mulla näkyy jalan askelen ikonet äsken. Joo, mut se voi se NPCkin. Ei, se on pelaaja. Kuuluu tosi, juoksee täällä talossa. Jannen talossa, okei. Okay. Jep, jossain tosko. Joo, mä näin sen. Miks nää hissit? En mä usko. Jaa. Se liikkuu ovista läpi. Tuo alakerta. Olisiko se ollut tää paloportaikos? Meillä on erittäin sneaky yksilö. Teet ruokaa vai palo hälytin pois katosta. Halutaanko me kuipaas löytää tää? Meen... Rakennus on suht iso, niin... Se on varmaan yksin kuitenkin ihan sama. No jos mä pampun selkään, niin sitten... Onks tää se, ei tää on se ressirekko. Jos se haluu sen kavereit kato herättää. Kuinka kauan me ollaan rajasta? Aika kaukana. Otetaan toi... Mä mietin, että... Voitais toki nyt kävellä tai ottaa taksi, jos on venoa. Mä ammuin linnun pois. Oh no, susi. Mistä? Sä pääsit siitä, anna mä näytä.
pysäkit. Juu juu. Mä suojisin sua, Jesse. Kiitos, kiitos. Aloit tulen. Ja se varmaan jää ressassin. Joo, mennään liikkaa. Armi. Tornado. Tuonne pitäis mennä. Ei se kyllä jäänyt ressaan. Oh. Ponti tossa kyljessä. Tuo vastaa samalla, kun me juostaan ympyrää. Mietin, että jos löydetään joku nelipaikkainen autotieltä, voitais ottaa se. Tossa meidän vieressä. Ja näkyvä. Jep. Aha. Mua metsästä. Näkyy. Just ylitti. Mennäänkö rajaan kiinni ennen kuin haastetaan? Voidaan ottaa. Turvallisempaa niin. Varasit rajaa. Au! Se on sampo. Joo, ne tulee päälle. Huomaan. Tuolla toinen. Äijät finissaa samaten. Okei, kolme niistä kuollut. Yks meni alueelle. Joo, tossa oli. Finissa sinne kaks muuta. Jannen päällä. Joo, se oli vika. Sain. Joo, joo. Tuolla no. Risteyksessä on toi rekka. Tässä on nuotio. Siellä on jengiä, siinä on jengiä tuossa puulla. Nuotiolle voi tulla. Ne ressaa kans. Tai ressi. Lähti auto. Okei, vittu, ne koittaa mutittaa niitä. Ei palo. Oupa. Jaunis! Toinen nokis. Selkä, tuossa on pää. Yritti vielä juos pakoon. Mutta mun voidaan tekee. Joo. Raja menee kiinni. Mulla kato auto. Auto tuo. Mä en tiedä, etteikö me edessä on Jesseä tuo. Jos me kaikki men... En mä tiedä. Liian vaikeet. Never mind! Janne pää. Ui! Hyvä Janne. Ai! On tossa jossa. Uskon. Ja menee ton kiven taakse. Meidän pakko liikkuu. Ah, auto. Ressa. Joo. Tuu impulsel peräs sinne mistä ootte, okay. Ei tarvi hakee. Selvä. Ton takana. Mä tuon. Tänne.
Ne vittu mun oikeellakin. Selkä! Tossa. Nää puu. Kuoli suoraan! Nyt se tiipi takana vaan. Jep. Joo, ota tuo kamppeen tosiaan. Oi! Etelästä ammutaan tosta viime aavikokylästä. Tää nyt? Mitä helvetti? Ja täällä on vähän kaikkia nyt jengiä. Tuo kive pärjää ja... Onks sun kilpiässä? Mistä vitusta? Ei oo. Anna vittu opu, se vittu palo! Ai saatana! Ak. Sä oli jompikumpi puoli pois. Joo, mulla vähän... Joo. Joo. En mä tiedä, pustetaan noita tuolta kukkoon sen siihen. Joo, jonkin pitää nyt. Etelästä ammutaan kanssa. Saatana. Otetaan tänne päin. Joo, mennään sinne päin. Otetaan, että meillä on jotain kovaa suojaa tohon etelään. Tässä on ihan hyvin. Koitetaan kiertää tohon alueen pohjoispuolella. Ne on tossa jossa. Meidän pitää puskea ne. Jos me ei saa puskettua, tää on siinä. Kiven takana. Visuaalissuojaa tässä on. Joo, näkösuojaa. Ai, tuolla yks. Yks nokke. Toinen pissi. Nokket. Mä pressaan. Kiitos. Mä finissaan nää pois. Kuoli. Ne kilpi. Mulla on hiilit 1000% loppu. No mä annan sulle... Mulla oli med misti. Tuu tähän. Joo. Mulla on mini shield. Mulla on hiilit tähän, kiitos. Mä tarvin kilpiä vaan. Mä voin heittää minei. Joo. Kiitos. En pitää ottaa rajaan kiinni. Oi! Se on tosi hyvä oikealla. Joo, tää on kovaa suojaa. Kilve pois. Meit flankitaan vasemmalta, southeastis. Flankki vasemmalta. Sillä on kompa tässä SMG. Pois. Kiitoksia, mä otan sen shieldit. Ota, parat jäänyt yhden tyypin tossa. Joo, mä yritän kattoo niitä. Tuohon tohon puun alle yks niitä. Oliks se medmisti? 20. Vuori itke takan. 2 sekka limaa valmis. Kiitos. Jani, tässä on kilpi, jos tarvit. Joo. No. Ai, sori. Mä heitin. Mä ollaan ympyrässä, ettei me tarvi liikku mihinkään. Okei, jäädään siis tää. Pidetään tää asema. Kilvet paskan. Hyppäs tonne 20. Omasin. Se siinä puussa vai sen takana? Puu on paskan. Joo, se on. Liikkuu sinne. Mä ton nyppylän takan. Vai vittu. Ja meillä on paskan. Kaikki se... Ei oo kilpii! Vittu, mä ammun ton haulikko. Ei saatana, tuli toinen sai. Jesse Raado kiertää täällä. Impulsee, northeasti. Janni, sun takaa! Täällä mun edessä on yksi. Hua. Jes! Nice. Vittu mitä pelaamista. Hyvin pelattu kaikki. Uhu. Helvetin hyvä tupla vei. Kovaa skeidaa.
Mikä peli? Meni aika hektiseksi toi finaali kyllä. Joo, tää oli kyllä nätti peli.